Woll, woll, woll. Woll, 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 das mit no, mir. Ei saatte siihen rattaviin reunaan. No etsi jo näje. Koko helma pelti solmussa. Siltä kuule putki irti. Niin no. Onks sun korjaussarjaa? No onhan mil korjaussarjaa. Käy hakemassa. Milläs sä meinaat korjata? No rautsikalla. Kaikkee sä miet telomaa. Ei tää on meidän auto, tää on liisiauto. Niin no siskousauto. Niin onkin. Minä otan korjaussarjaa täältä sikästä mielestä. Ja paavin pelin rikki. Vedettiin päslikati. Siin on koko sarja. Kiitän. Ota ja pane kiinni. Otahan vähässä, kun minä pääsen tänne pelipaikalle. Oi, hyvä peli sinun kanssa. Ota tot vähän pitemmäksi. Ota pitemmäksi, ota pitemmäksi. Kyllä riittää. Ruppee korjaamaan. Niin, minä käyn tähän oottelemaan. Tällä viisi. Valde! Pois puskurilta, lasaperse! Paski palaa! No sitäks se käry oli? Ai, minä jo ajattelin. Ai taivas sun kanssas! Sä meet istumaan, kun sinä olet kuuma putkiin! Mie sanoit, mie oottelen! No mut enää istu siinä! Anna uudestaan se! Mie koko holkki sarja! Mie hiihtelen sisälle oottelemaan ja istun eessä! Ai! Valde! Lossa perse! Pois autos, paski on tulessa! Kumpi poski nyt? Anna olla viimeinen kerta! Minä korjaan koko pirssiin! Ajetaan paska putkeen! No ajetaan, ajetaan! Tätähän minä olin sanomassa iloisen, kun perpätin käy!